sun sisko? Älä välitä siitä. Sun aina tollanen. Elkalla ja Halisella helkapuhelimessa. Olet pulassa. Anita muuttaa huomenna meille. Sehän on mukavaa. Minkä ikäinen se on? Varmaan sinun ikäisesi. Hetkinen, sanoko Viltti tossa, että sen uusi kaveri nukkuu puussa? Onkos hän Helkan ja Halisen sukulaisia? On. Anita kulkee nokka pystyssä, että kylpyjä pihassa. Tuohan on sellainen edes luvallista. Minusta tämä Anita vaikuttaa kummalliselta tytöltä. Missä mun uimapuku on? Ehkä joku on varastanut sen. Miksi kukaan ei kertonut, että Anita on kana? Vintti tossu! Jossain lähistöllä on siis toinen kana. Kiinniottu tehtävä. Kohde on karku teillä ja jatkaa pakoaan. Onpa ärhäkkä katse. Alas sieltä! Sillä on myöskin tommosia aika jänniä eleitä, katsoo tota niinku... Eikä nyt yksi kana voi saada koko leiriä sekaisin. Ajautukaa! Joku täällä on villi, liiputti lilli, joo. Onks hän niinku poikkeuksellisen älykäs kana? No ei, kun mä oon niin hyvä opettaja.